Hyvät kuulijat, tänä päivänä naisen asema teollisuusmaissa on erittäin vahva, jopa suvereeni. Varsinkin keväisin heidän itsetuntonsa on todella kohollaan, jopa nypyllään, pönköllään. Heidän luonteensa piirtyy selkeästi, tärähtelee kävellessä. Heidän minänsä pullistuu, varsinkin pyllistäessä. Pilkkiaikaa. Kymmenen, 20. Vedikö sä yhden välistä tossa äsken? En vetänyt. Kuka se veti, jos et sinä vetänyt, Ei, se on aivan oikein. No niin, 3, taas. 1, 2, 3, Sä vedit yhden 4. satasen tonne välistä tonne hihaan. Kyllä Se on aivan oikein. 3, 3, 5. Ole hyvä. Kyllä, varmaan. Mä tarkistan kuule hyvin nopeasti tässä. Tästä puuttuu 100 tästä Ja se on kurssin mukaan sulla. Se on kurssin mukaan. 50 tänne ja visat päälle. Se on heti Ei, tänne. mä en voi antaa sulle enempää. Eikö sä voi antaa enempää? Älä nyt hermostu siinä. Kaveri hermostuu tinkihommas. Eikö sä ymmärrä, että ne ulkomailla hermostuu ja loukkaantuu, jos se tingaa? Pitääkö tämäkin tulla sulle Suomesta asti selvittää tässä? Okei. No niin justi, okei. Kävikö sä muuten yöllä porailee reikiä tonne naisten vessahuoneeseen? Älä tuu päälle senkin rotto, oikein piikkari. Sä tikkasit sinne hirvetä reikiä sinne vesivanerit. Sä pystyt kattelemaan sieltä, kun naiset käy pissalla. Sä kurkit tällä, että voi harmi, nyt meni ohi, en mä huomannut. Tuohon on uusi reikä tällä lailla. Sitä mä olen Sillä lailla sä oot tehnyt. Kyllä sä oot tehnyt. Halo? Halo? On. No. Hei. Se oli vaimo. Miksi sulla oli porakone taskussa? Mitä mulla vai? Oletko sä porannut reikiä yöllä sinne vessan seinään? Minäkö? Niin. No mitä sä siinä sönkkä? Mikä messias sä olet? Kerro vaan nopeasti mulle, mitä mä ostan vaimolleni tuliaiseksi tässä. Mitä tuliainen nyt jo? Totta kai mä ostan tuliaiset. Amerikassa ostetaan välittömästi tuliaiset. Eihän kukaan jää Amerikassa paitsioon siinä vaiheessa, kun kaupat avataan. Kyllähän se ihan selvä, että silloin pitää tuliaiset ostaa. Pitääkö tämäkin tulla sulle Suomesta asti selvittää tänne? No niin, justiinsa. No, mut sun ei kannata ottaa paljon rahaa mukaan, kun sä menet sinne. Ei kannata ottaa paljon rahaa Ei, panet vähän taskuun ja jätät loput tänne mulle lokeron safeboxiin. Sulle lokero? Haluatko tämä sun riemurasia ala tunkee jotain? Kuule, älä unta nää pojo, tämä sun riemurasia koskisin. No, visvanen otus! No, mutta hei, nyt sä älä unohda, se on tässä. Älä koske siihen lompakkoon! Politsai! Täällä on Ei ole, mä en ole varas. Kyllä sä oot kuule semmonen rosvo. Hei. Nyt käyt siihen, mä teen ruumiin tarkastuksen sulle. Se on varma, saatan. Kyllä varmasti tehdään. Mitä sä nyökit siinä? Jaha, tässähän tämä on tää lompakko. Katos vaan, kato mitä löytyy. Miten tää on näin rasvainen tää lompakko? Missä sä ehdit tummiksia tän kanssa? No, sorry, mä olin keittiössä äsken. No niin, olit taas keittiössä. Tähän lipsahtelee mun käsistä tää rasvalompakko tässä, kun mä otan tän esille. Anteeksi, sorry. Sori vaan, älä sönkkää sinä enempää, vaan hommaa hepoa mulle välittömästi tänne. Hepoa? No hepoa. Mä opettelin ratsastaan tässä. Oh yes. No kyllä. Mä kuulin lentokoneessa, että täällä on paljon hepoa liikenteessä. Mä ajattelin, että sen homma mä ainakin opettelin täällä. Hevon käytön tällä reissulla. Mä en hommaa sulle kyllä mitään hepoa. Eikö sä hommaa mulle hepoa? Kyllä sä oot ihme epeli. Kaveri ei hommaa mulle hepoa. Kyllä mä hommaan ite kuule semmosen koniotti, että oon ennen nähnyt. Sä tuut kuule hyvin nopeasti yllättyy tässä hommassa. Minkälainen minä olen, miehiäni. Laita lompakko piiloon sinä nyt. Kuule, äläkä osoittele siinä. Tää ei oo mikään force. No niin, justiinsa. Jeesus. Saako kiinnostaa tämmöinen naiskuva, joka on siis nimenomaan klassinen? Ei, vaan nimenomaan renesanssinais kiinnostaa mua. Nimittäin, ja Suomessahan sitä edustaa lähinnä tuo Silivon Satu.
Ja sillä on niinku kurvit ja henkevyys ja lennokkuus, se on Eiköhän ne kohdakkaan. ole kuule ne Satun tissit, jotka siinä meidän Jounia eniten kiinnostaa. No onhan se sekki. En mä sitä sano, että minä sanoisin, että ei kiinnostaisi, mutta kyllä se on niinku tärkein on se henkisyys ja ruumiillisuus niinku yhtä isossa paketissa. Eli jos Satu, sinä satut katsomaan tätä ohjelmaa, niin minä otan mielelläni ja oot taiteista kiinnostunut, niin otan yhteyttä ja ota itse kanssa ja tervetuloa Alaston malliksi. Se tuollaisia menee sinne huutelemaan. No ei tässä ole mitään semmoista varmasti takana, että pitäisi niinku... Mitä sä aina sitä pettämisestä jaksat jauhaa? Minä en oo mustasukkanen millään muotoa. Sieltähän se tuli taas, kyllä sen tietää. Voisit vähän ollakin mustasukkainen, eihän sitä tiedä mitä, kun Janne meistä kuuluisia tekee, niin tulee vaikka minkälainen kaunotar nuorikko sieltä. Tervetuloa vaan sitten. Ei millään pahalla sitäkään ole. Tuolla tavalla se miehen pää pehmiää, kun sillä ikkää tulee lisää. Ja hyvät television katsojat ja rakas studioyleisö, meillä on tänään täällä vieraana Erkka Valtonen. Tervetuloa. Erkka on aivan aito köyhä. Eikö näin ole, Erkka? No on. Valases pikkusen meille taustoja. Miten susta tuli köyhä? No siis, mä olin 80-luvun pankissa töissä ja päätin ottaa siinä riskin. Ja ostin asunnon. Ja kunnes meidän pankista sitten alettiin vähentää työntekijöitä noin 30% vuonna 1989 ja lainan korot nousi sitten tuonne vähän yli 15. Toi ei oo kiinnostavaa, ketään ei kiinnosta tämä, mutta kerron nyt meille aivan suoraan tässä ja nyt, miten susta tuli noin helvetin köyhä. Mä meinaan vaan, jos sä katsot tonne ulos, niin siellähän menee Volvoa ja Mersua, S-malliahan nyt ei ole kovin monella. Haagertilla taitaa olla. Ja on. Mikkosella aivan oikein on myös. No, mulla itsellä on toi kuukausikortti ja sit jos ihan joku pieni auto, Micra tai joku. Erkka, kuule. Joo. Nyt mä luulen, että mä tiedän, mikä on sun ongelmas. Sä et ole kiinnostava. Kato, toi ei kiinnosta tänä päivänä ketään. Toi on kuule Erkka 60-lukua. Se jäi kaikki sinne 60-luvulle ja nehän on nykyään suojatyöpaikoissa lähestulkoon kaikkia, jollet sä niihin lähtöihin päässyt, Erkka, niin mitä meillä on? No mä olin itse asiassa... Siis mä olin lapsi 60-luvulla. Joo, totta kai sä olit, Erkka, lapsi, mutta ymmärrän, että hyvä mies, että mä voit tässä sulle rahaksi muuttua. Niin. Ja saattaa olla, että me ollaan tässä nyt valmiit siihen suureen kysymykseen. Erkka, oletko valmis? Joo, kyllä. Jos otetaan viihdetaiteilija niin kuin minä, joka maksaa veroa 60% bruttotuloistaan, niin mähän käytännössä elätän 3-4 teikäläistä vuodessa. Niin Erkka, miten sä oot ajatellut, missä vaiheessa sä alat maksaa takaisin sitä velkaa, joka sulle nyt koko ajan kertyy? Siis perkele. Älä nyt kaada tätä mulle, eihän tää on mun häpeä, tämähän on yhteiskunnan häpeää. Jumalauta, toi oli kova, raikuvat aplodit. Se oli kova. Tää oli asia. Hyvä, Erkka. Ja nyt meillä on, Make, onko puhelu valmiina? Joo. Meillä pitäisi olla langan päässä siellä Aarne Blomstedt. Aarne, kuuletko? Kyllä kuuluu. Kuule Aarne, meillä on täällä studiossa aito köyhä Erkka Valtonen. Olisiko sulla ökyrikkaana antaa jotain neuvoa? Ei oo. Eikö todellakaan mitään neuvoa ole köyhälle? No ei todellakaan ole mitään neuvoa. Joo, näin. Ja me mennään ruusulauluun. Kiitos Aarne. Se on tänään omistettu kaikille köyhille, jotka siellä kuuntelette. Ilman TV-lupaa tiedetään. Mutta tämä tulee ilmaiseksi. Ja Erkka, jatka sä samaan malliin. Studio-ohjaaja tuo tuolta sulle
viihdetaiteilija pelin. Se pelaa sellaisella Afrikan tähti-periaatteella. Etsitään kadonnutta hittiä ja joka pääsee ensinnä levyttämään on voittaja, mutta varo plagiaattia. Saatat joutua laulamaan Puuhamaata 3 kierroksen ajan. Ota tosta toi punainen viiva, se vie tonne studion takaovelle. Mä annan sulle täältä 5, sä saat siitä kaakaoma-automaatista itsellesi kaakaon. Ja tytöt antaa mun teepaidan, siinä mun kuva edessä ja takana. Me mennään täällä ruusulauluun. Erkka Valtonen. Näin. Ruusu kasvaa mun sydämessäni. Ruusu hiiltää sen piikit syväni. Me hetken kukoistamme, niin minäkin vuorollain, kunnes kerran kuihtuu ruusu rinnassain. Ruusu tuoksuu kuin sinut kohtaisin. Ruusu sen sydämestäin lohkaisin. Mä ajan pitkää päivää, tielon on raskasain, kunnes kerran kuihtuu ruusu rinnassain. Taas tuska viiltää rintaa, sade vihmoo maantien pintaa, on laulujeni lunna takanain. Tuska viiltää rintaa ja mä maksan kovaa hintaa, kunnes kerran kuihtuu ruusu rinnassain. Kasvaa mun sydämessäni. Ruusu viiltää sen piikit syväni. On perso hyisen hallan, pohjan tähti seuranain, kunnes kerran kuihtuu ruusu rinnassain. Taas tuska viiltää rintaa, sade vihmoo maantien pintaa, on laulujeni lunna takanain. Tuska viiltää rintaa ja mä maksan kovaa hintaa, kunnes kerran kuihtuu ruusu rinnassain.